oikeasti positiivinen joukkuekaveri, niin no, ensinnäkin keskittyy paljon sellaisiin asioihin, mihin pystytään vaikuttamaan, että tavallaan semmoiset asiat, mille ei voi mitään, niin sitten ne ei häiritse tämmöistä henkilöä. Ja just se, että hyväksyy kaverit semmoisena kuin ne on ja muistaa kannustaa. Ja ehkä se ylipäänsä, että se suhtautuminen asioihin on niiden positiivisten asioiden kautta. Että se ei tarkoita sitten sitä, että tarvitsisi jotenkin kieltää semmoisia tai jotenkin jättää huomioimatta semmoisia asioita, mitä voisi parantaa tai mitkä on ehkä huonosti. Mutta sitten se, että semmoisiakin asioita voi lähestyä positiivisen kautta. Sekin on tärkeää, että miten niin ilmaisee itseänsä muille. Että sitten se palautekin menee paljon paremmin perille, jos ne asiat ottaa esille sillä tavalla, että sulla on jo kertoa, että ei, että mitkä asiat on huonosti, vaan että miten niitä ehkä voisit parantaa.